Mikko Grönroos, mä oon Yellow Service-nimisestä yrityksestä ja me ollaan Miracle Oyn tavarantoimittaja puhtausalan ammattituotteissa. Ollaan tunnettu pitkään. Meillä on niin pitkäaikainen suhde, me ollaan tunnettu 20 vuoden ajan, niin se jatkuvuus yrityssuhteessa ja pystyy puhumaan kaikesta avoimesti. Molemmat tietää, missä mennään ja luotetaan toisiimme, helppo tulla toimeen. No hienoa, että järjestetään juhlia ja näkee tuttuja yhteistyökumppaneita, pääsee tietenkin juhlistamaan tarinaa ja jatkamaan sitä. Tällaiset etapit on tärkeitä, niin kuin olkoon henkilökohtaisella tai yrityksen uralla tai polulla. Ammatti-ihmisten kanssa on helppo tehdä hommia. Ja mä oon ollut tavarantoimittaja heille, en asiakas, mutta kaikesta on pääteltävä, että he tekevät työnsä erittäin hyvin. Ja ammattimaisuus on kaikista tärkeintä yhteistyössä ja hyvä kommunikointi.